Moi, SuperTTP ja TapaProtoTP, ja tämän videon aiheena tulee olemaan trickshottaus. Ajattelin tällä videolla vähän demonstroida sitä, että miksi trickshottaaminen on niinku periaatteessa laskenut mun silmissä aika paljon, ja mä en oo tänään pelannut vielä yhtään. Mut mä voin väittää, kun mä menen ensimmäisen Search and Destroy -lobiin, että siellä on joku tiimi meitä vastassa, tai siinä on paljon eri tiimeistä porukkaa, niillä on valmiina meidän puolella on setupi. Jos ette siis tiedä, mikä on setupi, niin se on semmonen tyyppi, jonka joku tiimi pyytää ennalta paikalla siihen lobiin, kun ne joinaa siihen lobiin, ne pyytää sen seitsemänneksi sinne. Ja se on semmonen tyyppi, joka sitten seisoo vaan paikalla, kun kaikki muut sun tiimistä on kuollut, ja sitten se vastapuoli voi niinku koittaa vetää trickshottia niin. Mennään peli, jota mä voin todistaa tän teille. Mä voisin vittu oikeesti lyö melkein 100 vetoa, että näin tulee käymään. Meillä on saman tien 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kappas vaan, meillä on 7 tyyppiä täällä on valmiina. Voitte tehdä videon siitä, että kuinka vitun... Ne tietää mut jostakin. Okei, eli täällä heti kättelyssä tällä lentelee noobituubin panokset. Musta tuntuu, että teillä on jo valmis se tuppi täällä. Nyt mennäänhän katsomaan, että onko niillä valmis... Valmis se tuppi. Sekä on se paikka, minkä te olette ennalta suunnitellut. Joo, nyt seisotaan sitten siinä vittua, ei ammuta ketään. Tämä meinaa sillä, että minkä takia mua vituttaa niin paljon nykyään tää vitun koko trickshottaamispaska, koska tässä ei mitään järkeä. Kattokaa nyt, just niin kuin mä aiemmin sanoin, että kun me mennään lobiin, okei, täällä kukaan ei käyttänyt häkkää sentään, mutta niillä oli ilmeisesti jo ennalta otettu valmiiksi tänne tää tyyppi se tuppaa. Nyt seuraava asia, mitä me katsotaan, niin on se, kun nämä trickshottaajat koittaa vetää tän koko vitun ajan, mitä tässä ikinä onkaan. Ne koittaa vetää vaan trickshottia tähän tyyppiin. Ja tää sama homma toistuu koko ajan uudestaan. Tää jätkä kämpii viimeiseksi, ja kaikki me muut mun puolella, me vaan katsotaan, kun vastapuoli koittaa heittää trickshottia. Jos joku noista onnistuu hittaamaan, niin se löytyy noin tuntia myöhemmin YouTubesta ja siinä lukee jotain, että hulluin trickshotti unsetu paskaa ja kaikkea muuta valehtelua siihen päälle. Kaikkein ärsyttävin tähän tässä on se, että ensinnäkin meidän täytyy nyt katsoa niin kuin koko tämän rundin ajan tätä paskaa. Seuraava asia, mikä tässä ärsyttää kanssa, niin on se, että tää toistuu jokaisessa helvetin niin kuin roundilla koko ajan. Tää tyyppi kämppii viimeiseksi. Ja tää porukka, ketkä täällä on valmiina hihuloi, niin ne trickshottaa koko ajan. Meidän vastapuoli vaan katsoo tätä. Ja seuraava rundi alkaa, katsotaan pystynkö mä todentamaan teille yhtään enempää tätä, että minkä takia trickshottaaminen on nykyään niin vituillaan tässä pelissä. Katsokaa nyt tätä menoa täällä. Nyt täällä ottaa jälleen kerran tää sama tyyppi. Se ottaa täällä nurkassa koko tän vitun ajan, vaan sitä, että kunnes meiltä kuolee kaikki. Tää kämppii tää sama tyyppi, mikä viime rundilla. Se tuppassa kämppii tässä niin kauan, kunnes tulee ilmoitus, että last alive meidän tiimistä on tää henkilö. Sen jälkeen se menee seisomaan todennäköisesti on saman muurin päälle tai jotain vastaavaa. Ja nyt tää vielä pingaa kaiken lisäksi, että missä se on se tyyppi, joka on elossa meidän tiimistä. Se näyttää vastapuolelle, missä se meidän tyyppi ihan tasan tarkalleen on. Just näin, kattokaa! Nyt ne tietää, missä se on. Ja seuraava asia, mitä tulee, niin on puukko. Ei, se on puukin Russell. Kattokaa, ja nyt se jää seisomaan tähän, ja taas sama homma toistuu. Nyt se me taas katsotaan kaikki sitä, kun tää vastapuolen porukka, ketä tällä nyt ikinä onkaan, nää koittaa heittää epätoivosti jotain vitun trickshottia. Se on se syy oikeastaan, että miksi mä en trickshottaa itse, koska mä en näe tässä enää mitään järkeä. Vähän siis sitä voi ihan tarkalleen tietää, että onko tää kyseinen herra niinku sattumalla tullut tähän lobiin, ja sä ajattelee, että mä oon vaan setuppaa. Mut se kuulostaa kyllä vähän turha oudolta siihen, että mä epäilen kyllä, että tää on niinku valmiiksi otettu tää tyyppi ja setuppaamaan tänne. Että sä ois osunut siihen. Tästä asiat luo mulle vaan semmosen niinku mielikuvan tästä trickshottaamista, että se on niinku periaatteessa mitään järkeä, koska se on ihan sama, että kuinka hyvän klipin sä hittaat, vaikka se olisi unsetup, niin porukka ajattelee saman tien, että se on joko setupattu shotti tai jotain vastaavaa, vaan ihan sen takia, koska porukka käyttää ihan jatkuvasti näitä setuppeja, ne käyttää häkkejä, jotta ne pääsee sinne viimeiseen, ja kaikkea muuta vastaavaa siinä ympärillä, niin sen takia mä oon vähän niinku itekin sillä kannalla, että eihän tässä ole vittu mitään järkeä. Tappo väärä henkilö. Okei, ne tappoi väärä henkilöä. Tällä hetkellä meillä on täällä Joeli 2006 vittu vetänyt vähän settiä, jolla on vielä mun nimi sen klantakissa, eli mä uskon suhun lönnin puukolla niin perkeleesti niitä. Älä nyt mene itse sinne vittu trickshottaamaan, vaan elää nyt sinä alaa trickshottaamaan siinä, vaan mene nyt vedä niitä turpaan. Ei jumalauta, Joeli, mitä sä teet? Joeli, on steady aimi, et sä voi mennä silloin trickshottaamaan. Eikö sä haulikolla justi trickshotin?
vituttas muokin. Taas valmiina kämppimässä tuolla se niiden setup, se näkyy meidän mapissakin tällä hetkellä. Tyyppi menee valmiina jälleen kerran samaan paikkaan seisoa ja on silleen, että en muka voisi tappaa ketään täältä lopista, koska nämä kaikkihan on mun kavereita ja mä saatan päästä jonkun ihmisen tiimiin täällä, jos mä nyt setupaan 4 vuotta tässä eka. Muistan ite vielä joskus 4 vuotta sitten, kun mä olin yhdessä tiimissä, missä oli tosi paljon triksottaa. Meillä oli sen takia tosi hauskaa, koska me koittiin koko ajan vetää unsetup-shotta. Eli toinottuna meillä ei ikinä kukaan setupannut, vaan me koittiin aina päästä mahdollisimman moni päästä siihen pisteeseen, että meillä on enää yksi tyyppi vastapuolella hengissä. Ja me koittiin triksotata sitä. Tällaisten asioiden takia mä vaan aina itse triksottaa. Triksottaamiselta on lähtenyt pohja mun mielestä kokonaan sen takia pois, koska porukka ei enää yritäs heittää tällaisia unsetup-shotteja, vaan ne yrittää mennä helpoimman kautta sillä, että joku tulee niille valmiiksi seisomaan aina joka lopin paikalleen sen takia, että ne voi koittaa heittää triksottia. Vähän sama asia, kun porukka pysähtelisi tuolla lopeessa sellaiseen niinku multikiljonoon, että siinä on 4 tyyppiä, olisi aina ihan peräkanaa, pysähtelisi vittu 1.5 minuutin välein 10 sekunniksi, jotta sä voisit koittaa heittää sun ensimmäisen multin jollain helvetin snipulla. Periaatteessa se vaikeus siitä, että sä niinku saat heittyä triksoti, niin yli puolet on lähtenyt sillä pois, että sulle tyyppi, joka yrittää tappaa sua vastapuolella, vaan se viimeinen tyyppi on semmonen, joka ihan sua varten seisoo vaan paikallaan ja sanoo, että anna mennä, hei, yritä heittää triksotti. Mulle itselleni tulisi ainakin varmaan paljon parempi fiilis siitä, jos mä heitän triksotin niinku unsetupattuun klippiin, että joku oikeesti vastapuolella koittaisi tappaa mua ja mä saan kuitenkin heittyä triksotin lopulta siihen. Niinku mun mielestä siinä on se triksottaamisen hienous, että sä oikeesti niinku pystyt niinku selviytymään periaatteessa lopissa aina siihen asti, kunnes siellä on enää yksi tyyppi vastapuolella jäljellä, joka koittaa tappaa sua ja siihen sä saat heittyä jonkun helvetin hienon klipin tai niinku triksotin tai jotain vastaavaa. Mut sitten se, että kun sulla on valmiina joku seisomassa paikallaan siellä mapillä, niin mä en tiedä, tulisiko siitä edes hirveen niinku semmoista hyvää fiilistä tai onnistunutta fiilistä, vaikka se klippi olisi ihan kuinka hieno tahansa, koska kuitenkin loppupeleissä siellä on se tyyppi vaan valmiina seisonut sua varten, sitä varten, että sä hittaisit sen klippi. Vaikea selittää. Tämä video alkaa aika lailla olemaan. Tässä oli varmaan vähän sekava video jälleen kerran, mutta mä halusin vaan todistaa ihan niinku lobbyn avulla tänne, että miksi mä en ite niinku pidä triksottamista. Tämä video alkaa aika lailla olemaan tässä. Mulla ei edelleenkään mitään loppu-outroa. Mä keksin joku päivä sellaisen. Mä oon PRTTP ja Tapa Prototype ja nähdään seuraavassa videossa. Moi.